feeling I could be someone. Se loppui tuo perhana. Tuossa on tuo eikö tuolla on Kamu? Kamu on täällä. Missä on Kamu? Ei näe missään. Hattu pois päästä. No siinä on Kamu. Noin. No siinä nyt näkyy hävi. No se on jossain teleportilla. Nyt on radio alkuisutilaisuus. Noin. Moi. Muistahan tallentaa tämä episodin nimi, niin no, hampussa on 0,2% THC:tä. Niin siinä kun rupeaa mittailemaan Vallesmanni, että paljonko minulla on riisiä pakastimessa sitten. Niin enpä tiedä, että onko tuo Haaran Timo nyt taas vankilassa. Se on Hamppufarmilta terveisiä, että tommonen se... Ja moikka. Ja tää perkele koikkalainen. Minulla on hampun muhennosta, hampukahvia ja niinku perkele, ei tiedä mistään mitään. Fatseri poliisileipää saa sitten putkasta, niin sitä kautta sitten kun tuut, niin menee sitten tänne. Eiku älä mene tänne. Kun tarkoitin, että perkele, perjantaina jos on perjantai, niin tiedät kyllä mikä päivä on lauantai, niin tästä vaan nörkki ja ole hyvä. Suodatin pussillinen mössö, joka nousee 0,2 voltin teholla päähän. Ja tää perkele koikkalainen. Minulla on hampun muhennosta, hampukahvia ja niinku perkele, ei tiedä mistään mitään. Fatseri poliisileipää saa sitten putkasta, niin sitä kautta sitten kun tuut, niin menee sitten tänne. Eiku älä mene tänne. Kun tarkoitin, että perkele, perjantaina jos on perjantai, niin tiedät kyllä mikä päivä on lauantai, niin tästä vaan nörkki ja ole hyvä. Suodatin pussillinen mössö, joka nousee 0,2 voltin teholla päähän.